Tietääkös joku, missä kaverit kasvaa, ken niitä viljelee pellollaan? Vaivaakos leipomo jauhoihin kasvaa, kaverit työntää uunin paistumaan. Ei kuulkaa kavereita, tehdas ei värkkää, ei liuku hihnalla ainakaan. Ei postimyyntikään sellaista järkkää, eikä valtiolaitoksillaan. Ei kavereita markkinoilta voi ostaa, ei niitä hinnalla millään saa. Kas niitä luonto vain esille nostaa, eikä sellaista saa lannistaa.